No niin, ja kilpailu on saatu hyvin käyntiin. Ensimmäiset 4 tuntia on jo hiihdetty. Ei ole enää jäljellä kuin vaivaiset 20 tuntia. Ja tilanne tällä hetkellä. Jannen iltalenkkitiim 30 kierrosta. Kymen vetokoiraseura 30 kierrosta. Fiksustiim 1 28 kierrosta. Kiviainestiim 2 27 kierrosta. Paaskosken pärske 26 kierrosta. Varustenikkarit 24. No niin, ja kilpailuaika on jäljellä enää vain 3 tuntia.